onnistu, älä. Mä saatankin olla teille monelle somesta tuttu naama, ja nyt mä oon perustanut oman vaatebrändin, minkä nimi on Amanik, ja mulla on itse asiassa tällä hetkellä se päällä, ja nyt mä voisin esitellä teille tän tracksuitin. Otetaan ihan ekana vaikka alhaalta ylöspäin, eli näistä housuista. Eli tosiaan täältä lahkeista löytyy tällaiset chipperit, eli tää on niinku flare kautta straight housut, ja tästä löytyy tämmönen hieno embroidery logo. Sitten meiltä löytyy tästä reiden kohdalta tämmönen siisti embroidery logo, tällaiset hyvät taskut, että käsi sujahtaa tosi hyvin tonne. Row placeit. Sitten meiltä löytyy täältä lahkeesta tällainen hieno yksityiskohta. Sitten mennään huppariin. Tästä löytyy tämmönen siisti embroidery logo. Hupussa on toinen embroidery logo. Sitten tästä kans löytyy tällainen siisti yksityiskohta. Tää muuttuu vielä, tulee tohon hihaan. Mä unohdinkin esitellä, että täältä housuista löytyy tämmöiset tuplapoketit. Nämä molemmat on niinku käytettävissä. Ja itse asiassa siinä se olikin. Kertokaa kommenteissa mielipide tästä tracksuitista. Mitä mieltä te ootte? Antakaa arvosana vaikka 1/10. Muista pistää tili seuraukseen ja seivaa tää video, niin sä et varmasti missaa sitä droppia.